siellä on sitten tullut ainakin siellä Paratsi-tiimin auto. Ja Paratsi. Paratsin tiimin Mosley ajanut. Ja rengas rikkoa, tai siellä on lähtenyt kokonaan vasen takarengas pois. Katsotaan, mitä siellä tapahtuu. Joo, ja sitten siellä oli takakatteetkin. Tuossa näkyy... No ei, se on tuolla oikeassa laidassa. Ei sieltä... Eli kävi katsomassa autoa ja nyt menee autoon takaisin.